Aiheena automaatio, niin toki tilitoimiston näkökulmasta, jos ajatellaan perinteisesti tilitoimiston roolia, niin hieman pelottava, koska tilitoimistohan perinteisesti niin tekee nimenomaan sitä suorittavaa perustyötä, mitä tänään puhutaan, että pyritään siirtämään vähitellen ihmisiltä koneille. Niin tavallaan se, että mikä tulee olemaan tilitoimiston rooli, mikä se on tänä päivänä ja mikä tulevaisuudessa, niin pohditaan sitä hetki. Ja olkaa aktiivisia, saa keskeyttää, jos tulee kysymyksiä tai kommentteja. Ja lopussa toivon mukaan ainakin kommentteja. Talenomista sen verran, että me ollaan perheyhtiö, vuonna 1972 perustettu ja tänä päivänä mittareista riippuen niin Suomen toiseksi tai kolmanneksi suurin tilitoimisto. Ja aika hyvin ollaan valloitettu nyt merkittävät paikkakunnat Suomessa. Eli noin 15 paikkakunnalla toimipisteet ja vajaa 5000 asiakasta tällä hetkellä Suomessa. Mikä on Talenomin juttu kiteytettynä lyhyesti, niin se on nimenomaan tehdä asiakkaan elämästä helpompaa, mikä on tänään hyvin pitkälle teema tässä keskustelussa. Ja miten se onnistuu, niin käydäänpä sitä vähän läpi. Vanha sanonta kuuluu, että hyvä kirjanpitäjä tai tilitoimisto maksaa itsensä takaisin, mutta olisiko jollain kommenttia tähän, että minkälainen tällä hetkellä tai tulevaisuudessa on hyvä tilitoimisto? Mitä te toivoisitte teidän tilitoimistoon? Ja se hoitaa hommansa aika hiljaisesti ja ei sit paljon kysytä. Tilintarkastajien rooli on kasvanut niin paljon, että jos oikeasti jotain tarvitsee kysyä, niin kyllä me lähdetään niin kyselemään sitä korkeammalta kuin se on meidän. Eli täällä sinulla selvästi korostuu se, että helppous, vaivattomuus sinun päässä ja sitten toisaalta se asiantuntemuksen merkitys. Joo, mutta se tilitoimisto ei yleensä tee sitä. Se sama toimisto ei, ainakaan meillä ei tee sitä sama toimisto. Sitten hoidetaan nämä varsinaiset todelliset pohdinnat, hoidetaan jo itse asiassa muiden kanssa kirjanpitoa. Ne on vähän pienempiä asioita. Se on stress-kontra ja kirjanpitäjä, mikä pohtii niitä omia juttuja. Tämä on se perinteinen ajatus. Ja toki pienet tilitoimistot toimii valtaosin juuri näin. Että tavallaan tilitoimistokenttä, niin vaikka tällä hetkellä vielä Suomessa on noin 5000 tilitoimistoa ja keskikoko on hyvin pieni, niin isot tilitoimistot valtaa koko ajan aika paljon alaa. Ja minkä takia, niin se johtuu juuri siitä, että tämä suorittava perustyö, niin tätä viedään koko ajan automaattiseen suuntaan. Ja järjestelmien ja niiden yhteensopivuuden merkitys kasvaa jatkuvasti. Ja myöskin sitten tuolla tilitoimiston puolella niin se, että sitä ihmistyötä automatisoidaan, niin mitä se mahdollistaa, niin se mahdollistaa ihmisresurssin vapauttamisen syvempään asiantuntemukseen ja todelliseen asiakkaan palvelemiseen ja sitä kautta lisäarvon tuottamisen asiakkaalle. Eli tämä mitä sanoit, että se on se tilintarkastaja, jota niin kun tarvitaan sit siihen asiantuntemukseen, niin kyllä tämä rutiinien vapautuminen ihmisiltä, tai ihmisten vapauttaminen rutiineista, niin tämä mahdollistaa sen, että tilitoimisto pystyy tarjoamaan maltillisella kustannusrakenteella jo tänä päivänä asiakkaalle huippuasiantuntemusta ja todellista henkilökohtaista palvelua. Ja tämä on se, missä tilitoimisto
tänä päivänä ja tulevaisuudessa tuottaa asiakkaalle sen oman lisäarvonsa. Toki se lakisääteinen rutiini pitää sujua niin kuin laki vaatii. Mutta se ei tavallaan tuota asiakkaalle mitään lisäarvoa, se on vain se pakollinen paha sieltä taustalla. Missä Tallenomilla mennään tänä päivänä, niin Tallenomilla on oma verkossa toimiva palvelu, tämmöinen sähköinen asiakasrajapinta käytännössä, missä kulkee jo tänä päivänä automatisoidusti ostolaskut. Ostolaskut tulee järjestelmään, meillä yhteistyökumppanina siinä toimii Itella. Ostolaskut kierrätetään siellä järjestelmässä, hyväksytään. Tämän jälkeen maksatus ja kirjanpidon puoli tapahtuu hyvin pitkälle automaattisesti. Samoin myyntilaskupuolella niin asiakkaan tehtäväksi jää laatia myyntilasku, mutta järjestelmästä se lähtee asiakkaalle automaattisesti ja maksuvalvonta, maksumuistutukset, Intrumin perinnät, kaikki tapahtuu automaattisesti. Eli asiakkaan ei itse tarvitse sitä maksuvalvontaa enää tehdä. Tähän järjestelmään tulee myöskin kirjanpidon raportoinnit ja johtuen sähköisyydestä tai sähköisyyden mahdollistamana, niin ne pystytään tarjoamaan asiakkaalle porautuvana yksittäiselle tositetasolle asti. Eli käytännössä kaikki tarvittava tieto asiakkaan kirjanpitoon liittyen pystytään tarjoamaan asiakkaalle siten, että asiakas itse hallitsee sen tuolla omassa näkymässään. Tämän lisäksi järjestelmistä kun puhutaan, niin kullakin asiakkaalla on se oma ydinliiketoiminta, mitä varten hän tarvitsee jonkun oman taustajärjestelmän, tietyn kokoluokan saavutettuaan. Ja Tallenomilla me ollaan lähdetty siitä, että sen sijaan, että me yritettäisiin järjestelmätasolla olla hyvä kaikessa, niin me panostetaan siihen meidän omaan osaamiseen ja integroitavuuteen. Eli huippukumppanien kautta, tänäänkin meillä kumppaneita, täällä muun muassa Glassnode meillä kumppanina, niin pystytään tarjoamaan ehjiä järjestelmäkokonaisuuksia, joissa kukin pala tulee oman alansa huipulta. Eli meidän ei tarvitse olla keskinkertaisia joka asiassa, vaan me ollaan hyviä siinä yhdessä asiassa ja sitten tulee kumppani, joka on Suomen paras omassa asiassaan. Ja nämä järjestelmät saadaan saumattomaksi kokonaisuudeksi. Ja tuosta asiantuntijuudesta jo puhuttiinkin, niin tämä automaatio on mahdollistanut meillä sen, että samalla kustannusrakenteella pystytään sitä asiantuntijuutta lisäämään ja tarjoamaan asiakkaalle ja tuottamaan se todellinen huippuarvo. Meillä tänään varmasti verkkokaupasta erityisesti kiinnostuneita ihmisiä paljon talossa, niin miltä kuulostaa verkkokauppiaan korvaan yhteistyö tilitoimiston kanssa siten, että verkkokaupan myynnit, provisiokulut, peruuntuneet ostokset, kaikki uivat tilitoimiston järjestelmiin sähköisesti, automaattisesti. Ja enää ei tarvita niitä paperiraportteja eikä erityisesti loputonta selvittelytyötä ja täsmäytystä kirjanpitäjän kanssa, vaan kaikki hoituu kustannustehokkaasti ja automaattisesti kirjanpitoon, jossa ainoastaan asiantuntijat katsoo päältä päin, että kaikki menee niin kuin laki vaatii. Tai että jos halutaan lisätä kivijalkakauppa siihen verkkokaupan rinnalle, niin pystytään kassajärjestelmät saumattomasti linkittämään tähän järjestelmäkokonaisuuteen. Kaikki toimii yhtenä suurena järjestelmänä, jossa kukin
osa-alue on oman alansa paras. Tähän päälle henkilökohtainen huolenpito omalta asiakaspäälliköltä ja tarvittaessa verotukseen ja mihin tahansa syvempään asiantuntemukseen liittyvään huippupalvelua. Anteeksi, sulla on 2 putkaa tuolla oikeassa laidassa, ne ei mulle tuttuja, mitkä on Crafthouse ja Prosper. Joo, Prospercard on verkkokauppa-alusta ja Crafthouse tarjoaa kasejärjestelmiä. Ja Flashnoden rooli tässä kuviossa niin nimenomaan tuo sanoman tulkitsija. Eli Flashnode mahdollistaa sen, että nämä järjestelmät ymmärtää toisiaan. Eli enää ei tarvita vaativia integraatioprojekteja, vaan tarvitaan Flashnode, joka tulkitsee sen sanoman. Ja siinä on Flashnoden nerokkuus. Talenomin perheeseen tulee joka päivä uusia asiakkuuksia. Ja näistä käyristä näkee, että ei me ainakaan ihan väärässä olla siinä, mitä me tehdään. Jos olisimme, niin ovi kävisi varmasti myös toiseen suuntaan. Sanotaan, että automaatio tästä näkökulmasta niin ei missään nimessä ei ole tilitoimiston uhka, vaan se on mahdollisuus.